Muu mun kudassuo. Tehdään nyt semmonen spessu, tai siis tää on vähän niinku spessu, koska meillä tulee 60 tilaajaa. No ei, se oli meidän vanha kanava se 60 tilaajaa. Pelataan porttiin, mennään Batmeen. Oho, mä pääsen ohjelmaan. Uras tulee pelaamaan, tää Uras. Nyt mennään peliin. Nyt ollaan pelissä ja mihin lännetään? Mennäänkö tänne? Tonne. Oh my god. No niin, nyt tehdään tätä. Mä läntitään tähän. Tonne. Tuleeko tänne ketään? Tulee ihan sama, mitä katsotaan. Ei tuleeko? Jos tulee, ei me olla kuoltu. Ei me olla kuoltu, Uras. Miten täällä on 99 pelaajaa? Juna, pitäisikö mennä junaan? Katsotaan. Mulla äsken tuli tämmönen. Otetaan merkki pois. No menen tähän isoon taloon. Täällä on ihminen. Onko? Eikö täällä on juna? Uras, sulla oli juna ihmiset. Ei, tänne tulee 2 ihmistä. Tuo tulee. Mä otan tän vasen. Sitten mennään yläkertaan nopeasti. Uras, täällä on ihminen, täällä on ihminen. Tuu nopea. Oh my god. Ei! Täällä! Jos tulee 60 tilaajaa, niin tehdään tosi iso spessu. No niin, jatka. Se otettiin rakennus. No sit se voi olla rakentaa. Oh my god. Täällä on niin vähän ammuksia mulla. Tässä on Mulla on 25 ammusta. 25. Voit kantaa. Mulla on vain yksi ase 25. Mikä on se? Ai toi. Minkä panos on? Kato tän! Niin, mutta... no varmaan. Oho. Tossa ota. Kiitos tosi paljon. Mulla on 55 ammusta. Mä menen tänne nopea hakemaan. Täälläkin on ammus. Pumppu ammus. Siis en mä halua näitä. Mulla on sitten tän dinosaurussa se. Oksaat. Se on aika vähän ammus. No joo. Mutta mulla on niin... Mulla on vain yksi pyssy. Uras eti aseita, täällä on arkku joka paikassa. Täällä on yksi ase. Hyvä. Mikä se? Onko se pumppu? Ei. Meillä kenelläkään ei oo pumppua, Uras. Mä menen nyt... tässä on... Onks tää fail? Onks tää oikea ihminen? On. Tuu tänne. Hadar. Mitä? Tässä on oikea ihminen, tulee Katso auttamaan. viereen. Mitä? Katso viereen ali. Se on kohta. Niin, eli se 60 tilaajaspessu saa olla tosi iso. Se voi olla esim. Tunnin jakso. Ehkä jopa 24H. 24H ei nyt hyvinkään. Tuo auto. Missä auto? Täällä. Niin tää, mihin me ländettiin, niin me ei saatu pumppua. Vai saatiinko? Ei saatu. Mä menen hakemaan nopea sen yhden pumpun. Mä menen nopea hakemaan sen yhden pumpun. Mä ajan sun autolla. Älä aja, mä ajan. Mä ajan. Mä sain Mä otan sniperi. lopun. Mä sain sniperi. Saanko? Saatko? Saanko? Sä sait eilen se sniperi. No niin, Se jatketaan. ei ole sniper, se on pommisniper. No joo. Ja mistä... Mutta mä oon sua parempi. Oliks se... Otetaan omat. Se oli mä. Mä otan Niin. muista. Niin, Uras. Puhutaan vähän, mitä tehdään 60 tilaajaspessuksi. Okei. Ajetaan samalla mihin? Ajetaan keskellä aluetta. No, Esiin 24H. En mä tiedä. 24H on kyllä vaikea haaste. 24H. me ei kerrota mikä. Tai siis mikä voidaan me pessu on. kertoa, mutta 100 tilaajaspessu ei kerrota. Me mietitään tämän videon jälkeen ja sitten kun me ollaan... jos me halutaan semmonen video, niin sit me sanotaan yhdessä suoritissa se. Niin palataan kohta sit kun me ollaan perillä keskellä ollaan perillä täällä. Alueessa. Täällä. Ei, Uras, mulla ei oo bensa. Onko se? On vähän. Joku ampu. Kuka se on? No niin, jatketaan. Tuolla on ihminen. Uras, se kuoli. Mulla on 2 tappoa. No, mulla on... Tuolla on ne jätket, ketkä ampuu meitä. Jos toi ei näis. 6, 8. Tuun kautta. Tässä on ihminen, se on puun takana. Missä? Tuolla puun takana. Mennäänkö hyökkää? Ei!
Kenellä on se sniperi? Onko sun mopo? On. Hashtag mun serkku kova ja me kuollaan samalla. Ei, mä knokissa. Ei. Me kuollaan. Mä oon knokissa. Ootko? Olen. Mä yritän pelastaa meidät. Täällä on mitä? Ihan Tää tappoi mut. eka peli hävitty. Noniin, nyt pysäytetään videoa vähäksi aikaa ja nähdään sitten seuraavassa pelissä. Ollaan seuraavassa pelissä, mikä toi merkki on. Mihin lennetään? Uros saa päättää mihin. En mä tiedä bensa-asemaa. Bensasamaan. Kuka sanoo, että mennään bensasamaan? Mennään tonne. Urossa päätti itse mennä bensasamaan. En mä tiedä mikä. Koskettila ja spessu. Ehkä on se, mitä mä yritin. Mutta Noniin. Älä nyt vielä lentää. Mä sanoin nyt lentää tänne. Mihin sä lentät? tänne. Olisit lentänyt tässä kohtaa. Oho la feri. Voisiko lentää vaan suoraan junaan? En mä nyt ehkä. Onks tää meidän oma alue? Ei. Tää Ei tulla. Mun pitää mennä bensa-asemalle. Pitääkö? Pitää. Kai mä tapan nää. Nää tiimiläiset tulee sitten 2-1. Ja mä pärjää 2-1. Ai, tuleeko sinne ihmisiä? Joo. Me pakoon. Ota yksi asema ja mä pakoon. Täällä on yksi ihminen vaan. Mä tapaan jonkun. Mä tapaan. Tapatko? Mä tapoin jo knokki joku. Hyvä. Mun Missä pitää on tapaa se vielä yksi? yksi. Onko? Missä joku muu? Tossa. No niin. Tossa. Mä Urasin- tapoin sen. Hyvä. Uras, onko siellä kruunu? Ei oo. Joku kruunujätkä kuoli.